No niin, hyvää päivää. Me joudun olemaan etänä tästä loppupäivää, mutta ajattelin, että tulen piipahtamaan tässä ennen ja teen vaan, että kovasti tehdään töitä näiden viimeisten ongelmien kysymysten ratkaisemiseksi. Eli puheenjohtajapöydässä tänään pääaiheena meillä on ollut oikeastaan yksinomaan on käsitelty jakeluvelvoitetta yhdessä talouspöydän ja ilmastopöydän ihmisten kanssa ja kyllä siinäkin ratkaisut on löydettävissä, että he jatkaa nyt työtään ja puristavat kokonaisuutta. Siihenkin ratkaisu kyllä löytyy niin, että nämä reunaehdot pitää, eli se, että ilmastotavoitteita kohti edetään, mutta sitten pidetään samaan aikaan ne arjen kustannukset kurissa. Se ei ole ihan maailman helpoin asia rakentaa sitä, mutta kyllä sitä tehdään. Ja heti kun se ratkee, niin sen jälkeen talouspöytä pystyy kyllä aika pitkälle viimeistelemään omaa työtään. Sote-pöydässä on ilmeisesti päästy hyvin pitkälle tänään. Mä en ole vielä saanut sieltä sitä valmista kokonaisuutta. Kyllä mun mielestä se ottaa vielä jonkun aikaa, että se kokonaisuudessaan on valmis, mutta sekin alkaa olla lähellä. Ehkä näissä merkeissä. Otetaan muutamia kysymyksiä. Aloitetaan sieltä MTV, Nykänen ja sitten Yleisradio Hakahu. Olkaa hyvä. Kiitos. Riikka Purra oli varsin turhautunut tänään aamupäivällä tähän kehitysapuleikkauskiistaan. Mikä siinä on tilanne? No niin, ei ollut tänään nyt vielä käsittelyssä, koska me keskityttiin nyt tähän jakeluvelvoitteeseen. Siinä se odottaa, mutta se on sitten vaan niin kuin päätöstä vaille, ettei ne muuttujat siitä enää miksikään mene. Oliko jakeluvelvoitteen kompromissista, joka liittyy siihen ilmastopaperiin, joka valmistui parisen viikkoa sitten, niin tuliko siitä liian kallis kompromissi, kun katsellaan muita hallituksen muodostamisen ja ohjelman menoja ja tuloja? Ei siitä liian kallis tullut, että kyllä se, niin kuin, jos tähän kokonaisuuteen katsoo, niin minusta siinä on kustannukset hallittavissa ja saatavissa tähän kokonaisuuteen. Totta kai se yhdistelmä, että jakeluvelvoite edelleen nousee ja nousee lineaarisesti ja sitten kuitenkin pitää sitä pumppuhintaa pitää kurissa, niin onhan sillä hintaa. Mutta se on poliittinen valinta ja siihen on löydettävissä minusta tapoja, jolla se ei ole kohtuuton eikä mahdoton. Ilta-Sanomat, Mika Lehto, olkaa hyvä. Joo, jos kysyisin ensin konserniyhteistyön nimissä Hesarin kysymyksen tähän jakeluvelvoitteeseen liittyen. Siitä on luvattu, että bensahinta ei nouse ja se kompensoidaan ihmisille. Onko edelleen tavoitteena, että kokonaisveroaste ei nouse? On. Kyllä se on tavoitteena ja siellä veropöydässä, kun tähän löytyy se ratkaisu ja tiedetään millaista hintalappua tästä tulee veropöydän näkökulmasta, niin sen jälkeen lähtee sitten harsimaan kasaan sitä koko verotuksen kokonaisuutta. Edelleen siellä on se tavoitetila on se, että kokonaisveroaste ei nouse. Joo, sitten jos sen oman kysymyksen vielä sitä, niin tuosta sotesta kun sanoit, niin onko hallituksen tavoitteena, tai tuleeko tavoitteeseen se, että tingitään hoitotakuusta ja hoitajamitoituksesta? Niin kuin sanoin, niin mä en ole saanut sitä vielä itselleni, että mä vastaan saanut myöskin viestiä ehkä vähän samalla tavalla kuin tekin, että siellä on ollut edistymistä ja valmista, ja odotan, että näen sitten lopullisen työn. Yleisradio, Hakahuhta. Miten näyttää aikataulutilanne tällä hetkellä? Saatteko juhannuksena jo pääministerinä, jos ei nyt virallisesti nimitettynä, niin ainakin sellaisella, jolla on hallitusohjelma jo valmiina? Ja kyllä se on vakaa tahtotila täällä, ja uskon, että muutkin jakaa sen, että kyllä täällä nyt on niin kauan oltu jo, että ja kun ne on tuossa ne viimeiset asiat, vaikka ne on isoja, niin puristetaan ne valmiiksi. Et toki tuossa on nyt RKP:llä on puoluekokous viikonlopun aikana, niin se tarkoittaa siis sitä, että viikonloppuna ei pystytä työskentelemään ainakaan siis, tai ellei pystytä tekemään jotain erityisjärjestelyjä RKP:n osalta, mutta se joka tapauksessa vaikeuttaa, niin se tuo hieman tuohon nyt tyhjäkäyntiä. Mutta kyllä siis edelleen on sitä mieltä, että ensi viikolla minusta maali hämättää. STT:llä oli vielä kysymys, olkaa hyvä. Ansiosidonnaisista olisin kysynyt, onko siitä löytynyt yhteinen sävel, että tässä kovasti muut puolueet vielä eilen korostivat sitä, että leikkausta kestoon he eivät suosi,
vaikka porrastusta voitaisiin tehdä? Mikä on se? Se on, työllisyysryhmä taitaa istua parhaillaankin ja oletan ja toivon, että he viimeistelee ratkaisua ja se tulee sitten eri elementeistä. Katsotaan sitten, että mitkä siihen päätyy. Tärkeintä on se, että sillä on vahva, kannustava ja uudistava vaikutus sillä lopputulemalla. Mutta mä näen, että siellä ollaan kuitenkin ihan ratkaisu äärellä. Onko vielä kysymyksiä? MTV:llä oli vielä sitten Ilta-Sanomilla vai millä lehdellä konsernista? Sitten mun täytyy kiirehtiä, mä vaan myös. Kaksi kysymystä vielä lyhyesti, kiitos. Kiitos. Vielä tästä aikataulusta, ainakin Anna-Maja Henriksson sanoi, että kyllä tässä ainakin ensi viikko vielä menee, katsotaan kuinka pitkään silloin päästä, niin onko nyt kuitenkin arvio se, että ensi viikolla voisi olla valmista? No kyllä minusta niin kun pitäisi olla, niin alkaisi olla, siis olisi kaikki valmista, että jos tarkoittaa vielä sitä, että jotain kun meidän täytyy viedä ohjelma käännökseen ja tarkastettavaksi ja oikein luettavaksi, niin se ottaa sitten oman aikansa. Mutta ollaan nyt vielä kunnianhimoisia tällä aikataululla, että se olisi ensi viikon aikana täällä kaikki kunnossa ja siitä päästäisiin sitten eteenpäin. Kyllä mä luottavaisella mielellä tällä hetkellä olen, että vaikka tuossa on vielä vaikeita asioita, niin niin paljon on ratkottu, niin mennään nyt tästä yli niin sanotusti. Mutta ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa. Kysyn vielä tuosta aikataulusta, niin RKP:llä kun on se puoluekokous ensi viikonloppuna ja kehitysyhteistyörahat, niin mikä on oma uskonne, että ratkeako kehitysyhteistyörahat ennen vai jälkeen RKP-puoluekokouksessa? Sitä en kyllä osaa sanoa, toivottavasti mahdollisimman pian.